Kyllä, se on Scream 7 tulossa elokuvateatteriin tuossa tuota pikaa. Ja me ollaan nyt sitä varten katsottu Apassin kanssa näitä Scream-elokuvia sitten jo 3 kappaletta ja nyt me jatketaan sitten katsomaan niitä lisää. Eli tosiaan, jos et ole katsonut sitä meidän edellistä videoa, missä puhuttiin 1, 2 ja 3 Screameista, niin katso se ennen tätä ja nyt sitten jatketaan seuraavaa savottaa. Eli 2011 vuonna tuli sitten Scream 4 ja Wes Craven edelleen. Se jäi Wes Cravenin viimeiseksi teoksi. Joo, eli Wes Craven hän vaihtoi hiippakuntaa sitten 4 vuotta myöhemmin, 2015 sitten. Että se jonkin sortin joutsenlaulu tääkin oli sitten. Ja meillä nyt ei ole näyttää tällä hetkellä mitään, koska niinku, mä varasin sen kirjastosta ja mä katsoin, että tää on Kangasalan kirjastoauto. Minä en lähde täältä Tampereelta keskustasta Kangasalan kirjastoautolle kyllä asioimaan. Missä vittuista se siellä pyörii? Mutta niin kun katsottiin sen YouTubesta, se on siellä jostain syystä ilmoitteeksi katsottavissa siellä YouTubessa. 2 eri versiota. Joo. Toinen on fanin leikkaama vielä. Fun Cut, joka on pidempi versio. Me emme katsoneet pidempää versiota. Meille riitti tämä 2 tuntia. Joo, 50 riitti meille kyllä ihan hyvin. Mutta joo, siis okei, tää on periaatteessa jatko-osa, mutta tää on periaatteessa myös niinku remake. On kulunut 10 vuotta sitten Scream 3 tapahtumista ja Woodsboro siellä kylässä sitten niinku alkaa taas tapot siellä ja tähän alkaa ottaa niinku feikki alulla, että ensin pari muijaa joutuu sen Ghostfacein slashäämäksi. Sitten pari muijaa, ne olikin katsomassa leffaa, tämä olikin leffa. Niin 2 kertaa ne katsoo leffaa. Ja sitten taas joku 2 eri muijaa katsoo leffaa. Joo, ja 10 vuodessa muuten Stab-sarjaan jo 7 osaan päätynyt. Eli tosiaan siinä alussa ne eri uhrit katsoo sitä Stab-sarjan elokuvaa. Ja Stab-sarja siis on se Scream, vähän niin kuin Scream elokuvasarjan sisällä olla kuvittelinen elokuvasarja, joka on tehty niin kuin ensimmäisen Screamin tapahtumien pohjalta sitten, ja se on saanut jo 7. osa. Mutta kuitenkin, niin siinä sitten niin kuin 3 feikki alkua on siinä, tai 2 feikki alkua ja sitten 3. sitten tämä elokuva lähtee käyntiin, että kyllähän se on näin, että Ghostface on taas palannut. Ja sen myötä sitten myös toi Sidneykin palaa, eli Neve Campbell, eli se oli jossain hevon perseessä ollut ja sitten se tulee takaisin kotikonnulle käymään, koska se on kuullut, että siellä on taas tapot alkanut ja myöskin siellä olisi, oliko se nyt sitten joku sukulaistyttö, kummityttö, en mä tiedä, serkun tyttö tai joku sitten tää, että se menee vähän niin kuin sen tykösen Lindsay, vaikka kuka se nyt oli, ei nyt tule kirjoitettua hahmojen nimeä ylös, niin se menee sen tykeen sitten vähän niin kuin punkka. Joo, no ensinnäkin täytyy sanoa, että tuossa mentiin kyllä aikamoinen harppaus eteenpäin esimerkiksi sillä, että nämä korekohtaukset oli aikamoisia. Etenkin siinä alussa heti, kun viilettiin kurkku auki, niin se oli saatana sitä verta tuli sieltä ja se oli oikeasti hienosti tehty. Joo, se mitä me tuossa aikaisemmin ollaan valiteltu, niin on ollut tosiaan se, että ei ole juuri yhtään verta näissä Scream-elokuvissa ollut, mutta tässä on ollut välissä, on tullut John Rambo ja mitä kaikkea Expendables, niin kyllä tässä Savit on tullut, niin huomaa, että tässä 2000-luvun alusta lähtien elokuvat on vähän raaistunut, ja no ei ollut vielä ihan suoratoisto, ihan arkipäivää, mutta siis huomattavasti on unohdettu tämmöinen, että väkivalta pitäisi olla hillittyä, vaan nyt mennään kunnolla. Eli siis verta oikein pursua kunnolla ja tällainen, mutta ei tämä silti mikään Lucio Fulci Gore-festivaali ole kuitenkaan. Musta tämä oli kyllä freesi alku oli, mutta sitten alkoi se niin sanotusti se suvantovaihe, ja kun tämä tosiaan kestää se melkein 2 tuntia, niin se vittuu. Sitten niin kuin mä sanoin, tämä on vähän niin kuin remake. Ollaan taas high schoolissa, siellä jutellaan, sitten on myös tämä Gail Weathers, eli toi Courtney Cox, ja sitten on tämä Owen Wilson, tämä kyttä. Ei, kun se on David Arquette. Niin. Ollaanko me puhuttu koko ajan Owen Wilsonista? Okei, no se on David Arquette. Okay. Kato niin. Sen piippaat sen päälle. David Arquette. Joo, niin, David Arquette ja Courtney Cox, niin samat hahmot palaa sitten niin myös sitten, ja totta kai sitten tämä Courtney Cox alkaa selvittämään sitä sitten. Ja vähän niin kuin tässäkin oikeastaan tuntuu, että tämä Courtney Cox ja David Arquette on sitten
ne on niinku vähän niinku ne päähahmot. Niin, ne on ne, jotka selvittää tätä. Ja sit ne on taas niinku sellainen nyyhkyttävä uhri. Joo, se alkaa jo ärsyttämään sekin. Niin osa, alkaa. Sitten se alkaa jo ensimmäisenä ärsyttää. Joo. Mutta se kyllä täytyy sanoa, että Neve Campbell ei ole vittu niinku vanhentunut päivääkään. Ei, siitä ei ensimmäisestä itse käsittämättömän geenit. Joo, ei yhtään huomaa sitä eroa. Mutta niinku siis, okei, mun on oikeasti niinku, näin tässä niinku, vaikka ihan just niinku lopetettiin tänne, mun on vaikea muistaa tästä Joo, edes. mulla on ihan sama homma. Eli- Sen verran mä muistan, että Argette oli vitun ärsyttävä tässä. Joo, ja sitten siinä oli sen verran, oli siinä kuitenkin tappoja, kyttää puukotettiin sillä lailla ottaa. Joo, se oli hauska. Se oli hyvä. Ja oliko siinä muuta mieleen painuvia kohtauksia, niin eipä kai. Siis sen täytyy vaan tietää, että siellä taas Ghostface lahtaa porukkaa ja niin sitten se oli tää High Schoolin tää, niinku tää joku elokuvakerho sitten, missä taas nää kaikki kauhufilmifanit pääsi sitten juttelee siellä. Ja siis tääkin tuli ihan selkeästi tuli mieleen toi ensimmäinen Scream. Makalöi Kulkkinen veli oli siinä yksi. Rory Culkin. Oliko se Rory? Rory Culkin. Onko ihan varma? Mä katon vielä tästä. Oli se. Rory Culkin, joo. Kyllä. Joo, oli se Rory Culkin jo. Joo. En mä tiedä, ei tästä jäänyt mulle oikein yhtään mitään käteen. Tää oli ensimmäinen kerta, kun mä ikinä on nähnyt tämän kyseisen elokuvan. Oliko sulle ei vissi? Olin mä sen nähnyt. Siis joo, mutta mä en muistanut esimerkiksi kuka oli murhaaja ja tällaista, että jotain kertoo tästä leffasta sitten sekin. Yleensähän nämä muistaa nämä murhaajat. Kolmosesta ja nelosesta mä en muista murhaajia yhtä. Joo, ja täytyy sanoa se, että niin kun, okei, ei nyt spoilata sitä, että kuka se murhaaja oli, mutta aika monen superhenkilö se on. Niin ensinnäkin se teloo itteensä sen takia, että se niin voi lavastaa itteensä syylliseksi. Ja sitten se puukottaa itteensä ja hyppää jumalauta taulua päin päällä, hyppää lasipöydän läpi. Niin. Ja sitten sairaalassa saa kuulla vielä, että niin kuin, jaha, ei se olekaan kuollut toi sitten. Se, niin kuin, se on letkuissa siinä. Niin. Se lähtee ottaa ne letkut irti ja se lähtee niinku sieltä vaan, niinku, ihan kuin mitään olisi tapahtunut. Se lähtee tappaan sitä siinä. Luuleeko se niinku oikeasti, että se niinku selviää? Niin mitä se lavastaa? Kukas täällä on oikein tappanut tämän? Niinku, ja hirveä tappelukohtaus ja sitä, jumalauta, sitä niinku sähkötetään ja sitten ammutaan vielä. Niinku, se, ei se kuole millään, niinku, herra jumala. Joo, se oli kyllä ihan uskomaton kyllä. Ja kyseessä on vielä, ei ole mikään iso ihminen, sanotaanko näin. Sanotaan vaikka näin, joo. En mä tiedä sit. 2 tähteä. 2 tähteä ja absoluuttinen maksimi tälle. Vaikka olikin nyt vähän verta, niin 2 tähteä mä annan. Mä annan 2 tähteä kanssa, koska se alkoi sopivasti just silleen, että hei vittu, tää on verinen. Mä en muistanut, että se näin verinen on ollut ja tällä. Mulla oli odotukset, mutta sitten se valitettavasti Screamien pituus alkoi sitten näkymään. Mä luulen, että taas parempi filmi, jos tässä ei olisi yhtään niin kuin alkuperäistä hahmoa. Joo. Että olisi niin kuin aloitettu ihan tyhjältä pöydältä. Niin, joku täysin eri kaupunki, eri ihmiset, eri lähestymistapa. Siinä olisi voinut just olla se, että okei, meillä on kauhuelokuvakerho ja sitten joo, vittu me kuultiin, vittu silloin oli vuonna 1996, niin silloin tapettiin ihan vitusti jengiä ja sitten siellä on joku kopykat, niin kuin murhaaja. Mutta kun tää niinku... Kun pitää mennä tätä, pitää noudattaa, että se pitää tapahtua samoille henkilöille. Joo. Tässä varsinkin alkoi jo tuntua siltä, että nyt kyllä niin lypsetään jo kuollutta lehmää jo niin tosi pahasti. Ja mietipä sitäpä sitä. Meillä on vielä 3 elokuvaa edessä. Mä tiedän niinku... No... Ei voi olla huonompi kuin 2. Ne 3 muut. Eli 2 oli oikeasti ihan sikapaska. Että jos niinku sitä ensimmäisestä trilogiasta tosiaan niinku sanoo, että mikä on huonoin, niin kyllä se 2 on ihan ylivoimaisesti. Never say never. Joo, en sano, en. Nää on nähty, joo. Mä sanoin, että jollain tavalla musta tuntuu, että me haukattiin tosi iso kasa paskaa. Sitten katselimme Scream-elokuvan. Ei nyt katsottu ensimmäistä uudestaan, vaan katsottiin tämä Scream V. Jotenkin kummallisesti tämä niinku pitäisi olla. Tämä M on niinku V. Scream V, eli Scream 5 vuodelta 2022. Ja sen on ohjannut sellaiset ohjaaja kaksikko kuin Matt Bettinelli Olpin sekä Tyren Gillot. Niin siis
parivaljakkohan on Ready or Not-elokuvien takana. Että... Joo, niin. Mä en ole nähnyt kyllä sitä, ainakaan sitä ensimmäistä. Eikö se 2 ollut vasta tulossa? Joo, ja sitten oliko sen yhden tarinan sinne VHS-säänkin ohjannut sitten. Okei. Ei ole mitenkään tuttuja nää kyllä mulle, mutta kuitenkin nyt päästiin nyt nauttimaan taas jälleen kerran Ghostfacein seurasta sitten, kun tässä on semmoinen muija kuin Samantha Carpenter, tai oikeastaan se sisko. Joo. Niin tässä on tämä alkukohtaus ja sitä puukotetaan siinä sitten ja kaikkien ihmetykseksi se ei sitten kuolekaan vaan, joutuu sairaalaan ja sitten tämä Samantha Carpenter sitten joutuu vähän niin kuin sitten, tähän tuli vähän niin kuin tuli linjalle siinä sitten, että käy ilmi, että sitten on Ghostface tullut sitten 25 vuotta myöhemmin ja järjestään asioita uuteen uskoon. Joo, ja toi Samanthahan sitten paljastuu itse alkuperäisen se murhaajan tyttäreksi. Niin, eli toi Billy Loomis, joka on ihan ensimmäistä Screamista, niin se on hänen tytärsä. Ja sitten tää mä en muista mikä sen siskon nimi on, mutta Tara ja Samantha, niin ne on molemmat sitten Billy Loomiksen tyttäreitä. Ei ole se pienempi tainnut olla, niillä taisi olla eri isät muistaakseni. Ai jaa, no niin, hyvin on seurattu. Joo, no ei loppujen lopuksi ole väliä. Ei todellakaan. Me vaan päästiin taas tuohon, mikä sen paikan nimi nyt oli? Woodsboro, tai niin. Joo, no siis tapothan tässä on niin näissä Scream-elokuvissa ja sitten tämmönen, mä en niinku tajua, että monesko vitun doppelgängeri tää taas on niinku. Meillä on ihan täsmälleen samat maneerit, sama tapa puhua. Sillä on se vitun kone, millä se muuttaa sen äänen. Ja yhtä kömpelö, kun sitä lyödään, niin se aina kaatuu. Ja sitten jotenkin siis niinku 50-kiloinen hentotyttö, niin siis se pystyy pistämään turpiin sille niinku murhaajalle. Joo, niin, no ei nyt sanota sitä, mutta niinku kuitenkin. Niin, mutta se siis jos mä olin ymmärtävillä, niin tää niinku piti aloittaa uudestaan tää niinku franchise. Tässähän oli kuitenkin Wes Craveni kuoli siinä välissä. Niin pitikö sen ohjata tää? Joo, siis se oli suunnitellut jo niinku 4 jälkeen niinku 5 ja 6. Okay. Eli niinku, jos mä oikein olen ymmärtänyt, niin jollain tavalla sitten perustuu hänen niinku näihin suunnitelmiin. Niin, no tässä on kyllä vähän vuosia ollut välissä kyllä, että voihan se olla, että tämä on vähän vaihtunut sitten se suunnitelma siinä välissä. Että kun toi tuli kuitenkin Scream 4 oli sitten 2011, niin tässä on kulunut aika helvetisti aikaa. Niin, ja tää on just niinku covidin aikaa. Niin just. Tää tehty ilmeisesti, aloitettu ainakin tekee. Kyllä tässä on selvästi niinku tämmöisiä niinku... Tämä on selvästi niinku taas niinku uudella aikakaudella ollaan tää. Ja siis niinku tää on varmaan ensimmäinen vitun tämmönen kauhuelokuva, missä on tällainen niinku Z-sukupolven, tiiäksä, niinku nuoria, että näytetään, että joo, okei, niinku nyt on sitten niinku trendikästä, että siis siellä on niinku kaiken näköistä porukkaa, että on lesboja ja sitten on ja siis hyvin erilaista kuin aikaisemmissa. Joo, ja jokainen käyttää kosketusnäyttöpuhelimia ja että se on yksi iso hahmo on tässä kosketusnäyttöpuhelimia. Että se kyllä ainakin tehdään selväksi, että se on, Apple on tässä mukana ja isosti. Joo, mutta niinku ei todellakaan niinku ole mitenkään niinku vanha kaartikaan luovuttanut nimittäin. Sidney Prescott palaa tähän. Eli Neve Campbell. Just, ja sitten myös niinku Courtney Cox, eli toi Gail Weathers ja sitten Dewey. Niin. Eli David Arquette. ei tää niinku Wilson lukevi. Niin, joo, aikaisemmin sanottiin näin. Joo, mutta nämä vanhakaartilaiset palaa siihen. Ja sitten tietysti tässä tulee tämä niin pitkä kohtaus siitä, kun selitetään, että niin kuin, mikä on prequel niin kuin säännöt, vai pre-requel säännöt. Niin siinä selitetään taas, että mitä tässä tulee tapahtua. Ja kyllähän tässä nyt taas niin kuin, sanotaan näin, että kukaan ei tässä ole turvassa sitten, niin. Varsinkaan vanhasta kaartista. Kyllä. Joo. No, ensinnäkin nyt täytyy sanoa, että leffana häntä oli kelvoton. Ihan paska. Joo, mutta korekohtaukset oli hienoja. Se täytyy sanoa. Joo, siis niin kuin, täytyy sanoa, että niin tämä sarja niin kuin, koko ajan niin kuin, nostaa näitä panoksia. Ja siis mä varmaan sanoin tämän aikaisemmin, mutta musta tuntuu, että kun vuodet niin kuin, vierii eteenpäin, niin tähän tulee tähän peliin mukaan siis semmoista, että
nyt on vaikka niin kuin Netflixit, on HBO, niin kaikkien niin kuin ohjelmat on vähän niin kuin väkivallaltaan raaempia kuin mitä oli esimerkiksi 90-luvulla. Niin tässä selvästi on niin kuin raaennettu kyllä. Niin kuin tätä väkivaltaa. Tässä oli kohtaus muun muassa, kun se tunkee hitaasti niin kuin se puukon niin kuin siitä kurkun läpi sen yhden uhriinsa kyllä. Ja sitten niin kuin puukotetaan tosi monta kertaa, niin kuin saa oikein kunnolla tikkaa. Niin ja Dewey saa ihan kunnon kohtelun kanssa. Niin, joo. Ja sittenhän tässä oli muuten toi hassusti sama näyttelijä kuin Once Upon a Time in Hollywoodissa, että se oli se, sille kävi aika samalla lailla, että se syttyi tuleen, sitten se heräsi vielä. Ja sitten puhutaan nyt siitä, joka oli Hollywoodissa se loppukohtauksessa. Niin se muija, joka se polttaa sen liekiheittimellä sinne niin tässä uima-altaassa. Joo. Tämmöistä niin vähän niin kuin yritystä on vähän erilaiselle tämmöiselle tappukohtaukselle. Ja hei, se on ihan täysin tervetullutta tähän niin vitun väljähtyneeseen sarjaan kyllä. Ja mun mielestä se kielen käyttökin oli paljon roisimpaa. Tästä tuli niin shittia ja fuckia vähän väliä. Niin. Sekin voi olla, että niin kuin jälleen kerran sama syy kuin väkivallan takia, että siis näillä tai suoratoistopalveluissa, niin ohjelmissa yleensä tapana kiroilla aika paljon, niin jos ne on aikuisille suunnattuja, niin se näkyy tässäkin kyllä näin. Mutta niin kuin, siis tää juoni on vittu, tää on ihan niin kuin remake, ihan niin kuin vittu remake. Siis se on ihan, siis sen juoni on tismellään sama kuin ykkös. Joo, ja sitten kun ihan vitun naurettavaa tää, kun ne alkaa selittää, että minkä takia me tehdään tätä, niin että niinku, olisipa virkistävää välillä, että niinku, okei, me ei selitetä mitään, hei, tää on puva. Sitten ne lähtee pois ja sitten tulee lopputeksti. Niin, siis tää on ihan oikeasti niinku loppuratkaisua myöten. Siis ihan täysin ykkönen. Ne. Että niinku mä ymmärrän kyllä, että moni sanoo, että tää on niinku Screamit alkaa tästä uudestaan, mutta niin. Mutta mä en sitten ymmärrä, miksi tämän jälkeen tuli Scream 6. Mutta tämä Scream 5 tää on nyt ihan ilmiselvä. Tässä ei oikeasti niinku yhdistä tuohon ekaan oikeastaan mikään muu kuin nämä muutamat hahmot tosiaan. Sidney ja sitten Dewey ja sitten mikäs tää oli Kaylee. Niin, mutta niinku, siis ne tapahtumat on hyvin samankaltaisia. Hyvin. Mulle tulee vähän niinku mieleen, että tässä olisi vähän sama yritelmä ollut kuin silloin näitä uusia Halloweenit, nämä uudet Halloweenit tuli, niin että tässä olisi vähän niin kuin samaa. Herätetään henkiä tälle uudelle sukupolvelle. Voi hyvinkin olla, että niinku kalastellaan niinku samaa, niinku, samanlaista niinku tarttumapintaa sitten niinku tälle Z-sukupolvelle, että saadaan mahdollisimman paljon, tiedätkö, jengiä katsomaan sitten. Miten sä olit mieltä näistä uusista näyttelijöistä tässä? No siis ensinnäkin mä tunnistin niin Jenna Ortega ja Melissa Barrera on nämä siskokset. Joo. Mä en sano mulle mitään. Mä tiedän mistä nämä on. Ainoa minkä mä tunnistin oli se 13 syytä, miksi se jätkä se tää vaalea. Sillä oli vaalea tukka vaan. Dylan Minette. Joo, se oli se, mistä se, millä se se sai kyllä, se oli hieno kyllä se kaulas, löi sitä kaulasta läpi se puukon sitten ja oli hitaasti vielä silleen. Boys-sarjasta toi Jack Dylan. Jack Quaid, niin. Vittu, mulla on Dennis Quaidin näköinen. Mä just vaan laitan katsoa, jumalauta on muuten samaa näköä. Niin, yhtään osannut ajatella sitten, kun se nimi pamahti, että joo, Dennis Quaidin poika. Niin vittu, onpas muuten yhtä paljon samaa näköä. Mutta siis mun mielestä tää niinku, okei, ehkä mä oon niin vitun vanha äiti, tiiäksä. Mä en välitä tämmöisestä nuoresta Z-generation. Ja mä en ymmärrä niinku tämmöstä niinku, tiedätkö, tämmöistä niinku näyttelytyyliä tai jotain tämmöistä. Musta nämä kummatkin nämä siskokset vaikka ihan vitun karismattomia tyyppejä. Joo. Että niinku vittu mä en tiedä. Okei, mä tykkäsin kyllä Jack Quaidista, mutta niinku, nämä muut on kyllä niin vitun tämmöistä tykiruokaa, että toivoo, että tuli sinne vittu Ghostfacea niinku vetäisi oikein 3 puukolla. Joo, ja sit mua oikeesti ihmetyttää, että kuka nyt oli sitä mieltä, että tää kaksikko on niinku paras tähän pääosaan. Niin. Siis eikö mikä sitä olisi laittanut De Armasin vaikka siihen pääosaan? Jumalauta, joo, kyllä. Niin kun se on kuitenkin nuorekkoisen oloinen ja tällaisen. Mutta ei se taida enää kuule Z-sukupolvesta niin joo, mutta kuitenkin. Luulisin, että nyt sieltä nyt joku muu löytyisi. Joo. Mutta nämä oli vähän silleen, että ihan sama mitä näillä hahmoille käytiin. Niin ihan vaan sen takia, että kun nämä tyypit on mitä on. Niin oli, joo. Et sen takia tästä leffastakin tuli vähän semmoinen yhdentekevä ja sitten me alettiin ihan
alettiin pohtimaan ihan alusta asti, että kukahan se murhaaja on. Ja jätkä oli ensimmäisen 5 minuutin aikana, sä arvasit sen murhaajan. Mä sanoin, että niinku se on varmasti toi, ainakin toinen niistä, koska ei sekään mikään yllätys tässä ollut, että niitä on useampia sitten, tai 2 tässä. Niin. Joo, ei todellakaan. Niin. Joo, ei, siis tää on niinku selvästi yritys rebootti ja siis niinku, mistä rebootata, niin se on jo ihan hevon paskaan. Mutta niinku se täytyy sanoa, että tää ei sinänsä tuntunut tylsältä, että tää kuitenkin rullas eteenpäin jossain määrin onnistuneesti. Ja se, että niinku nämä tapot oli sellainen verisiä, niin, se oli ihan ok juttu. Joo, hei, tuosta leffasarjasta piti saada myöskin se, että tämä Dimensionilta tosiaan sitten siirtyi Paramountille. Niin, oliko tämä nyt ensimmäinen, mikä oli Paramountin tallissa sitten, jota... No, että kyllä ne on siinä, musta vähän tuntuu niin kuin sä sanoit, että siinä on Paramount haistellut, että hei, me tarvitaan tämmöinen oma meidän Halloweeni, että ostetaan tää pois ja aletaan näitä duunaa sitten, että kyllä jengi kattoo sitten. Ja olihan tää taloudellinen menestys. Niin, mitäs 24 miljoonaa, kun oli budjetti ja se teki 175. Kyllä se varmaan niin kuin pisti Paramountin pojat hymyilemään. Joo, ja kun ottaa huomioon, mutta siis mun mielestä tämä näytti kalliimmalta. Ihan vaan niin kuin, ottaa nykyään modernin tavan tehdä elokuvia. Niin tämä oli yllättävänkin halpa. Ja mun mielestä niin kuin, että tolleen se pitäisi mennäkin. Että tämä nyt on ilmiselvää, että tämä niin kuin jäi voitolle ja reilusti. Joo, se oli mun mielestä vähän tyhmä siinä, niin kuin, en mä tiedä onko tämä spoileri, mutta se ihan viimeinen kuva sit, kun paljastui, että missä tämä tapahtui, niin oli vähän sellainen, really? Niin. Mutta se ihan ymmärrettävästi sitä peiteltiin siinä, että jos se olisi sanottu heti, niin se olisi voinut arvata, että okei, minkä takia ollaan juuri tässä lokaatiossa sitten, mutta kyllä tämä on niinku vittu, vähän niinku, siis vituttaa, kun jos mä katson jotain vitun Star Warsia, satana Disney-paskaa, niin vittu, kaikki vittu, joka vitun galaksi, vittu, ympäri ämpäri galaksia, kaikki tuntee toisensa. Ei joo, vittu, mä oon sun pojanpoika. Mä oon sun satana veljenpojan kaima. Niinku, miten vittu niinku kaikki on niinku samaa porukkaa yhtäkkiä? En mä tajua. No, tuossa sitä jotenkin ontuvasta selitettiin, että ne on netin kautta hakenut toisensa, mutta vittu, tää on niin väsynyt homma. Oliko tässä nyt se eikö siis Friday the 13 osa 8? Joo, se katteli sieltä telkkarista, kun se jäi yksin kattelemaan telkkariin, niin se sieltä pyörii Jason 8. Niin sekin oli kiva lisä tähän. No, heitetään sitten vähän arvio tiskiin. No siis sanotaan näitä, kyllä nyt ollaan kuitenkin parhaimmassa päässä Screamia kyllä, että kyllä mä annan 2,5. Mä olin just samaa sanomassa, että kyllä tää nyt ansaitsee enemmän kuin nämä edelliset, että kyllä tää niinku jos tähän asti niinku pitäisi laittaa, niin kyllä tää melkein toisiksi paras on 3 ohella, että niinku ne menee siinä, eli 2,5 nyt tulee, mutta tosiaan, että puhuttiin tuossa 4 kohdalla, että vittu taidettiin haukata kyllä todella iso kasa paskaa, niin valitettavasti se vähän niin kuin haisi vielä vittu tähänkin leffaan asti, että kyllä parempi tämä olisi voinut olla. Joo, siis niin. Se ei ollut mikään niin kuin iso tehtävä niin kuin parantaa sitä 4. Kyllä tämä onnistui siinä mielessä. Onnistui siinä mielessä, mutta tämän Screamin yksi iso ongelma on se, että miksi vitussa nämä pitää venyttää väkisin 2 tuntiin. Että tästäkin olisit sen vartin ottanut pois, niin se olisi melkein noussut 3 tähteen. Just näin. Että vähän ytimekkäämmäksi sitä, kun se, ei vitus lässärin tarvi olla niin pitkä. Ja siis varsinkin kun katselee tällä melko lailla putkeen, niin 6 elokuvaa, niin alkaa vitusti kylläsyttää. Samat ohjaajat on tässä sitten Scream 6, eli Matt Bettinelli Olpin ja Tyler Killet. Ja tässähän oli ihan hyvä alku, siis se oli vähän epätavallinen alku, että semmoinen, niin, semmoinen nainen joutuu sitten Ghostfacein uhriksi, miten sinänsä ei ole kauhean uutta, mutta sen jälkeen se Ghostface onkin sitten joku näistä miljoonista copycateista. Täällä on ilmeisesti miljoonia copycateja. Miljoonista copycateista ja menee himaa ja sitten se joutuu sitten oikein Ghostfacein uhriksi. Se oli sellainen mun mielestä mukava erilainen tapa aloittaa tämä elokuva.
Ja tää oli niinku enemmän tuossa, eikö tässä ollut koulualueella vai missä me oltiin New Yorkissa, kun tässä oltiin? Siis ollaan seuraavasti, mä en vittu muista. Mun mielestä sitä kaupungin, mutta mä päättelin metroa järjestelmästä. Niin kyllä se voisi olla, siis siinä oli semmoinen samanlainen mitä metro, mikä New Yorkissa, niin saattaa hyvin olla. Mutta siis pointti on siinä tässä, että nämä siskokset on nyt sitten niin kuin, vuosi on mennyt tästä edellisestä Screamista sitten ja ne on sitten palannut kouluun sinne, mikä paikka se nyt ever onkaan ja sitten ne on vähän eri purasia sitten, kun se nuorempi sisko haluaa mennä sitten bailaa ja vanhempi sisko haluaa sitten murehtia tätä, että kun vuosi sitten melkein tapettiin ja me kuoltiin näin ja kyllähän se sitten näin, että hyvin pian on selvää, että jälleen uusi Ghostface on palannut terrorisoimaan sitten tätä naapurustoa ja heti about ensimmäisten joukossa sitten saa surmansa sitten tämä Samantha Carpenterin tämä psykiatri. Joo, eli tässähän nyt heti nähtiin se, että tämä ehkä on vähän erilainen touchi tähän, koska niin kun, siinä ei ole mitään tuosta väijyntäkohtausta eikä mitään, vaan se tuli ovelta kop ja sitten niin, eikä soittele turhia puheluita. Sitten siinä oli hienosti, että siis se oli veitsen löi niin kuin naamasta sisään. Joo, vau, että tämä oli hyvä. Ja kun se eka kohtaus oli jo verinen, mä olin niin kuin, että vau, että hetkonen. Ja sitten kun se tosiaan se lähti sitten seuraamaan sitä murhaajaa silleen, että se oli pitkä otos vielä silleen, että se oli niin kuin laittoi ne puvut kaikki reppuun siinä. Ja niin. Mä olin, että ei tää vittu voi olla näin, että tämä murhaaja paljastetaan heti tässä. Ja, ja sitten pitkä kohtaus tosiaan, että oli hienosti kuvattu ja sekin murha oli tosi verinen. Ja mä sitten vaan ajattelin, että Joo, oli nyt. Tämähän on ihan eri elokuva. Että nyt, tämähän oli todella virkistävä alku. Ja sitten se oli melkein heti sitten, kun se murhaaja, niin kun, mä ajattelin, se on joku vitu random pelleilijä. Ja niin siis se hyppää sitä ovesta tällä, alkaa huitoa veistä. Ja sitten totta kai se saa heti turpaansa täältä toista. Nämä siskokset juoksee. Ne juoksee sitten sen johonkin kauppaan. Joo. Ja sitten tämä Ghostface tulee perästä, niin tässä nyt viimeistään paljastaa naamarin pois, että hei voi, se on mä vaan täällä. Mutta ei olekaan, siis se on ihan oikeasti Ghostface. Ja siis se rupeaa asiakkaita vittu puukottelee siellä. Joo, se on iso ei, hei kuka vittu sä oot. Se puukottaa. Joo, vittu niinku. Ja kunnolla puukottaakin. Ja myös se tappaa sen kauppia ja ottaa sen pumppuhaulikon ja alkaa ammuskeleen siellä kaupasta. Mä ajattelin vaan, hei, nyt ollaan niin kuin uudella tasolla screamejä. Okei, tää on wow, niin kuin nyt on löydetty, niin kuin, tai siis on käännetty niin kuin uusi aukeama tässä, että niin kuin, hei, mä tykkään tästä jopa. Joo. Ja sittenhän tähän palasi, mä ajattelin, vittu oliko tää edes kunnon hahmo, mutta niinku, siitä Screamista palaa sitten se semmonen Vaaleelikka. Niin joku Amber vai mikä se oli sen murhaajan tyttökaveri. Niin, eli Makalau kulki. Rory kulki, niin tyttöystävässä. Niin, joka sai puukosta, mutta nyt se on käynyt sitten, käynyt ilmeisesti kuntoutuksessa ja käynyt FBI-koulussa ja nyt se on sitten FBI-agentti ja nyt tulee jeesaamaan sitten Ghostfacein kanssa. Niin, saamaan Ghostfacea kiinni. Joo, ja sitten me ei varmaan edes niin kuin muistettu sanoa, mutta tässä oli tämä musta mimmi, joka nyt on tässä 4. ja 5. vitosessa ja 6. on sitten tämä niinku elokuvan ekspertti, että se tietää kaikki nämä jatko-osien ja prekuileiden ja rekuileiden nämä säännöt, niin tässä se selittää sitten taas oman kantansa, että mikä tämän homman nimi on. Ja about kaikki tapahtuu samalla lailla. Courtney Cox. Palaa Keilyvetäryssä taas. Ei jostain syystä ei muuten ole Neve Campbellia tässä ollenkaan. Kyllä se johtui siitä, että Paramount ei suostunut hänelle maksaa hänen pyytävää hintaa. Kyllä se on ihan otettu selvää. Okei. No joo, mutta hei, dude, en mä ois kyllä kaivannut Neve Campbellia tähän. Se oli joo. Että mun mielestä se Cale Weatherskin oli ihan turha hahmo. Niin, se olisi voinut melkein leikata koko hahmon pois. Niin ja olisi saanut lyhyemmäksi tätä, niin tästä olisi tullut, mä sanon suoraan, ihan vitu hyvä elokuva olisi tullut, jos olisi lyhennetty. Joo, tää oli yli 2 tuntia ja vähän niin. Vittu, en mä siis niin kuin, siis
Tämä tarina ottaa vähän uusia uria kyllä, mutta silti tämä niinku keskittyy tosi paljon tähän niinku selvittelyyn, että mikä tämä murhaaja, ja sitten kun se paljastuu, jos nyt sen verran spoilata, että tässä on 3 murhaajaa, se on kolme niinku erilaista murhaajaa on siellä, ja siis tää on niin vitu epäuskottava juttu. Niillä on semmoinen museo, tiedätkö, missä on noita, tiedätkö, kaikki Ghostface-tavaraa, semmoinen niinku, tiedätkö, vähän niin kuin alttarin tyylinen, ja sitten se motiivi siihen, että minkä takia niin jätetään kertomatta. Ei mennä niin yksityiskohtaan. Tämä nyt varmasti spoilasi jonkun verran, mutta kuitenkin mä tykkään siitä, että vaikka ei tämä nyt kauhean omaperäinen idea, mutta se, että siellä on 3 murhaajaa, se on vähän erilaista. Se on vähän erilaista. Mutta se taas niinku, mua ihmetyttää, miten ne murhaajat on pystynyt oman todellisen niin kuin minänsä pitään piilossa oikeasti, koska ne on ihan hulluja. Siis ne on ihan päävikaisia kaikki. En mä tajua. Ja ne on niinku kaikki, jotka ne tunsi. Niin. Että niinku, ne on suhteellisen. Ja ne on jotenkin pystynyt junailemaan nää sillä, että ne on niinku näennäisesti tuntemattomia toisilleen. Siis just tämmöisessä vitu Scream-äijä suunnitelmassa, tässä on ihan vitusten liikaa niinku, näitä tämmöisiä niinku, kohtia, missä se voi mennä aivan täysin pieleen se suunnitelma, kyllä. Mutta hei, body countti 12. Se on varmaan, mä olettaisin, että se on varmaan Scream-sarjan korkein. Onkin. Joo. Ja sitten se tosiaan, että tämä niinku oli paljon suoraviivaisempi, että se teki sen soiton, niin se oli minuutti ja henki pois. Että se tuli sieltä suoraan. Joo. Että se yllätti suoraan niinku takavasemmalta niin sanotusti. Että sä et ole, siis yleensä nämä puhelut on tosi pitkiä. Niin tässä oli vaan silleen, että se saattoi lorutella ihan pikkasen ja saman tien tulee ja sitten puukottaa hengiltä. Niin. Joo, siis kyllä, ja siis mä oon niin vitun kyllästynyt tähän Hello Sydney, what's your favorite scary movie? Joo. Sitten mä oltiin ihan varma, että se soittaa sille vanhalle tyypille. You're elder, so must be favorite scary movie must be Psycho or original Halloween. Niin. Mutta eipä soitellut. Ei soittaa. Joo, ne on varmaan tajunnut, että ei jaksa oikeasti enää tätä. Ja mun mielestä se oli ihan freesiä sekin. Ja hei, se vielä täytyy huomioida tässä, että kun sä sanotaan Ghostface soittaa ja sitten se on heti paikalla. Mä veikkaan, että nyt tässä osassa Ghostfaceilla on joku kyky, niin kuin Jasonilla. Se on kyky muuttua näkymättömäksi ja niin kuin siirtyä paikasta toiseen. Nimittäin se on tuossa siellä on semmoinen kohtaus, se on ihan täynnä oleva metro. Niin Ghostface ihan selvästi seisoo keskellä väkijoukkoa. Sitten se, niin kun se valot välkkyy tällä, se on siirtynyt eteenpäin. Niin vittu, tää ei enää voi olla niin kuin tavallinen ihminen niin kuin siellä sisällä. Ja se pystyy puukuttaa sitä yhtä, ja siis silloin, että kukaan ei niin kuin näe sitä. Mä en niinku oikeesti, mä en tajua. Mä väitän, että metroissa on oikeasti kamerat, turvakamerat tänä päivänä. Niin ja siis siellä niinku se oli ihan täynnä ihmisiä. Tiedätkö, että joku sanoo, hei what the fuck, mitä vittu, kuka vittu, vittu mä pidän tätä. Tai sit sillä on aivan uskomaton tuuri ollut mukana siinä Ghostface. Niin. No mutta toisaalta, kuten oikeassakin elämässä kävi, niin ilmeisesti niinku metromatkustajat ei kauheasti välitä, jos siellä puukotetaan. Niin, Mitään. Se on varmaan joku vihervassari. Niin. Varmasti. Joo. Mä kirjoitin ylös tähän. Se oli vitsi sitten, ihmiset. Ehkä se ihmiset tajus kyllä. Niin, mä kirjoitin ylös tähän, että tässä oli se oli yksi kohtaus, kun se juonimuija selittää sitä, jatko-osan muija selittää, että jatko-osan säännöt ovat tässä. Niin mä aloin katsoa, että vittu, tässä on jotain kummallista. Tää on niinku, siis tää on ihan selvästi kuvattu studiossa. Niinku. Siis ne on niinku puistossa. Kamera pyörii siinä. Mutta siis se ei näytä yhtään luonnolliselta. Siis, ja se näytti siltä, että se ei ole varmaan tehty niinku, tiedätkö, green screen, vaan tehty näillä niin kuin, mikä lumetri vai mikä, ne on ne uusia niitä paneeleita, tiedätkö, että se heijastetaan se, tai siellä niin kuin, on niin kuin näyttöjä, missä pyörii se tausta siinä. Ja se ääni kuulosti just siltä, että se on huoneessa puhuttu. Ei ole purkkimainen. Niin. Että niin kuin, vähän kummallinen, kun se ei tässä mun mielestä muuten ollut semmoista. Niin. Se oli mun mielestä vähän outo ratkaisu, että miksei ne ollut mennyt oikeaan puistoon kuvaan. Niin, mutta se voi olla ihan hyvä, että jos on joku semmoinen, että ne on niinku vaikka tehnyt, niinku, ne on kuvannut tämän leffa ja sitten huomannut, että
Meiltä muuten puuttuu kokonaan tämmönen kohtaus tästä. Ja sitten, vittu, soita kaikki paikalle, niin mennään ylihuomenna kuvaa, että meillä on tämmönen niin kuin tässä valmiina, että kuvataan. Ihan hyvin voi olla. Hyvä teoria kyllä. Joo. Kyllä, tässä oli siis paljon raakuuksia, siis sieltä puukotettiin tosiaan naamaan, silmään ja suuhun. Vatsaa moneen kertaan sillä, että oikein kunnolla väänneltiin menemään. Joo, ja siis niinku väännettiin puukkoon. Vaspia lensi. Joo, kyllä. Ja siis koska tässä on paljon verta ja sitten myös niinku iso body counti, niin kyllä tämä mun mielestä niinku nostaa, se on kumma juttu, mutta se jo nostaa niinku slasher-elokuvan pisteitä. Joo, kyllä tämä, jos multa kysyy, niin kyllä tämän kakkospaikan otti helposti. Mikä on ykkönen? Ykkönen on ykkönen. Ei vittu, kyllä tää oli mun mielestä ihan vitusti parempi kuin ykkönen. Miksi sä vitosta viittasit? Ei kun vittu on tää. Kyllä mä sanon, että tää on mun valinta Scream-elokuvaksi kyllä. Joskin kaikki hahmot on ihan paskaa, kaikki juoni on paskaa, mutta tässä oli hyvä meininki ja paljon tappoja. Niin, ja tää oli ensimmäinen, mikä niinku yritti tehdä jotain muuta. Vähän niinku uutta. Joo. Ihan aidosti. Okei, tässä vähän on yritystä, mutta ei se mene niinku, ei mene sinne päinkään. Mutta mun mielestä tää ihan aidosti tekee uutta. Ja niin onnistuukin siinä. Vähän tuulettaa koko niinku franchisea. Kyllä. Mutta joo, ei tää vittu. Multa tulee tähtiä 3,5 kappaletta. Mä annan 3 tähteä. Okay. 3 tähteä, että sillä se saa riittää tälle kyllä, että niin kun, en mä niin kun näe oikein, että mä katsoisin tätä uudestaan. Joo, se koko sarja on vähän silleen, sanotaan näin, että 2, 3, 4 ja ai saatana. ne oli, mä siis myönnän suoraan, ne oli oikeasti työn ja tuskan takana, että sain ne läpi. No 3 on siellä elokuvastudiolla, mutta siis kyllä 4 oli hirveetä. Se oli hirveetä kyllä. Ja Eiku siis, joo. Niin. Mutta sanon, että 3, siis jos pitäisi laittaa järjestykseen, niin mulla on 1, sitten on tää 6, sitten on 3, sitten on 2, sitten on 5 ja sitten on 4. 4 on heikoin. Mutta kyllä mun mielestä sekin kertoo jotain, kun nyt me ollaan katsottu nämä niin tällä muutaman viikon sisällä nyt sitten kaikki 6 elokuvaa. Ja tässä oli monta semmoista, mitä mä en ole nähnyt. Että mä olin varmaan se 1 ja 2 vaan nähnyt. Niin kertoo sitä, että niin kuin, ei näitä oikein muista edes. Näitä on vaikea muistaa. Mitkä hahmot oli missäkin osassa. No siis se 6 se vaalea, eli Mimmi, jolla oli niin isot tissit. Niin se FBI-agentti. Niin jätkä puoli elokuvaa, tiedätkö niin pohdiskella, mikä vitu hahmo se siinä 4. Mä en muista, mikä vitu hahmo tää on. Eikä siis tosiaan ollut kuin se viikko väliä, kun me katsottiin. Ei muista, en mä muista. Että näin hyvin ne uppoo mieleen kyllä. Se oli vielä murhaajan tyttöistä. Mutta toisaalta, niin jos mä mietin jotain niin kuin Friday the 13 tai Freddy Krueger, niin ei mulla mitään ongelmaa muistaa, mitä missäkin tapa. Toki mä oon nähnyt ne vähän enemmän kertaa. Mutta jos mietitään nyt vaikka Child's Play, mä en ole niitäkään nähnyt. Mä pystyn heti nimeen, että mitä jokaisessa Child's Playssä tapahtuu sitten. Mutta mä en oikein usko, että mä pystyn samaan sanoa tästäkin kyllä. Että mä ihan suoraan sanottu, mä veikkaan, että tää on niinku huonoin franchise, mitä me ollaan katsottu, ja varmaan huonoimpia kauhufranchiseja. Ainakin jos puhutaan tästä niinku studiotason kaliberistä kyllä. Että niinku, ei ole mun suosikkielokuvia, sanotaan näin. Mutta hei, me saatiin nyt tää päätöksen ja mitäs sitten Seiskaan, että Kevin Williamson hän ottaa nyt sitten tämän franchisin omaan haltuunsa ja saadaan nähdä, että mitä siitä tulee. Mitä sulla on odotuksia? No siis tää antoi niin kuin pienen heikon kipinän, niin kuin toivon kipinän tulevaisuudesta. Tähän asti mä oon ollut täysin niin kuin ei, mä en halua yhtäkään nähdä. Mutta tää antoi vähän osviittaa, että okei, tässä voi olla potentiaalia tässä, jos Scream jatkaa nyt sitten eteenpäin. Mutta jatkaa tämähän siis, oli niinku, oliko tässä niinku joku 40 siis, oli budjettia, siis, teki 164, kun se oli 165? No siis ilman muuta jatkaa nyt ainakin sen yhden osa eteenpäin, niin, mutta niinku se, että no ihan toiveikkaina nyt odotan sitten, että kumpa se menisi vielä vähän niinku eteenpäin ja ne ottaisi jotain niinku vinkkejä tästä, mitä me ollaan vaikka annettu kritiikkiä tästä. Joo, mutta ei se hyvältä vaikuta, kun Neve Campbell on taas kaivettu esiin ja Gale Weathers. Joo, sille on varmaan maksettu tosiaan se 50 tonnia enemmän vai mitä se on pyytänyt. Mitä liian, niin. Mutta ihan oikeasti. Niin. Miksi vitussa ne vanhat, mulle riittää. Niin, ja antakahan ne olla.
tehkää niinku, putsakkaa Niin. pöytää ja tehkää. Antakaa jo olla. Niin. Että kyllä mä aloitan varmaan niinku Scream, millä se myydään, niin siis se on toi naamari. Mut siis mitä Ghostface on niinku se juttu. Just näin. Sitä ihmiset menee kattoon, niin ei välttämättä ketään näitä näyttelijöitä. Väitän, että yksi Halloweenin niinku myydympiä niinku noita naamiaisasuja. Varmasti on toi Ghostface, joo. Mutta me mennään se kattoon ja hei, sillä välin kirjoita tähän videon kommentteihin, mitä sä oot mieltä Scream koko sarjasta näistä, mistä me nyt puhuttiin, niin ollaanko ihan hakuteillä vai oletko kenties samoilla linjoilla? Pistä kommentteja, tykkää, tilaa kanava ja me lähdetään nyt katselemaan Scream 7. Vittu kun on hyvä. Ihan hyvä. Katsomatta paras 5/5. Joo, ihan varmaan joo. Kevin Williams on vitu. Ai.